Hirvi. Juomatehtissä täällä Rainbow Rovy ja tällä kertaa lime on siinä makuna. No kyllä siinä vähän sen lime niin tuoksahtelee. Kokeillaan sitten he maistuuko. Oi, tekipäs se höpyä. No joo, tämä on ehkä aavistuksen raikkaampi, mitä se orangiversio. Mutta no, ei tämäkään mitään maailman parasta ole, että kyllä tämä tälle jääkylmänä menee alas. Annetaan tälle vähän parempi arvosana 3/5. Noin, olokaa ihmisiksi. Se on morjes.